No niin, nyt eilen asennettiin vessa sinne, vessan seinät. Laitettiin vähän veden eristettä tuonne alareunaan ja tällainen hommattiin siihen tällainen haitariovi. No. Ja sitten nyt seuraavaksi ruvetaan asentamahan tuota korkkilevyä seinään. Kontaktiliimalla asennetaan. Niin, nyt se olisi korkkiseinä asennettu siihen paikallensa ja kattohon myös tuohon asti, mihinkä se nyt liimat riitti. Tämä takatila jäi vielä asentamatta. Nyt siihen seuraavaksi laitetaan tuo penkki paikalle. Niin, nyt vähän maalat taas vanhoja kaappia uuteen uskohon, mistä tulee nyt sitten valkoosia.
on siitä, se pikkuhiljaa rupeaa valkoistumaan tämä kaappi, että kuvataan vähän sitten, kun se on valmis vielä. No niin, nyt olisi sängyn runko olisi valmiina siellä. Täysin, että patjat vaan puuttuu. Vähän vielä jäi uupumahan tuota korkkimattoa seinästä, niin se jäi vähän nyt sitten kesken vielä. Ja sitten tuota vessatila olisi nyt vesieristysaineella eristetty. Tää vielä laittaa silikonia vähän saumahan. Ja nyt seuraavaksi sitten sovitellaan nämä tiskiallas ja jääkaappi sun muut tänne paikallensa. Jääkaapille reikä seinää. Saadaan pakoputki pihalle. No niin, nyt otetaan vähän videota siitä, että nyt olisi kaapi paikalla. Tiskialtaista nyt puuttuu vielä hana, mutta se jääkaappi olisi siinä. Yläkaappi olisi siinä. Laitin tällainen. Mikro olisi siellä. Täällä olisi yläkaappi. Penkki ja pöytä siinä. Tuo kuskin tuolista ja apukuskin tuolista vielä puuttuu pyörittäjä. Vessa on vähän vielä vaiheessa, mutta sinne on jo vesieriste laitettu. Sänky olisi siellä. Käytiin eilen sellainen testivyö tuossa lähellä nukkumassa, kun nyt on kesäloma päällä ja pitäisi lähteä reissuhun, niin vähän niin nähtiin kuinka se toimii, että pitääkö jotakin muuttaa. Ja kuvatahan nyt vähän reissusta, kuinka menöö, ja sitten taas johonkin vaiheessa vähän jatketaan viimeistelyä eteenpäin, että saataisiin tämä valmiiksi asti. Tässä on vähän kuvaa takatilasta, minkälainen tänne nyt jäi. Täällä on sähkökeskus ja jääkaapille kaasupullo. Saa tavaraa vähän takatilahan ja vararengas. Ainut mitä ne katsastuksessa siinä ottaa kiinnityspaikkoja oli tarpeeksi. Sidontapaikkoja siis, mutta se oli niinku tärkeä, että sai pidettyä tämän kuorma-auton. Sen ne tarkisti. Siitä piti olla paperi. Sitten mä sain työmaalta otettua paperin siihen, että se niinku takaa on, että ne sidontapaikat pysyy kiinni. Auto on nyt katsastettu ja katsastus meni läpi, että muutamia niveliä sinne vaihdeltiin vähän etupäähän ja jarruja jouduttiin vielä vähän takapäähän laittamaan kuntoon sitten, ja auto pysyy nyt sitten kuorma-autona. Vero on halvempi ja katsastusmies vähän sanoo, että nyt kun tää muutetaan, mutta tätä ei enää nelipaikkaa sitten pysty sitten muuttamaan uudestaan, kun joku taas lakipykälä pian kulma muuttuu. Mutta nyt näillä mennään ja se pysyy halvalla vedolla, niin se on hyvä.